Tässä on Väinö Kalajärvi, pilkkipöntön ja pilkkirepun yhdistelmä. Eli täällä on yläpuolella tämän läppätaskun alla 35 litran pilkkipönttö. Siinä on reiällinen kansi ja sinne voi puotella kalat tuosta reiästä. Ja se menee käytännössä tänne sisälle. Siinä voi istua päälle. Läpäät kiinni ja kalat voi nakella tuosta sisälle. Sitten täällä on iso etutasku, johon mahtuu pilkkirasia. No melkein kaksi tämmöstä mahtuu. Sen saa tuolta kiinni. Sitten päätössä on toinen tasku, mihin nyt voi laittaa mitä ikinä keksii. Sinnekin menee tommonen pilkkirasia. Tai jotakin eväitä, tarviketta. Ja toisaalla päässä on kaksi taskua. Ja täällä alhaalla on kolot toisella puolella. Siihen voi laittaa pilkkivavan ja tarnaavalla tuosta kiinni. Silloin se pysyy menossa mukana siellä. Sitten tässä on nämä korkeammat taskut. Tänne mahtuu näitä pilkkivapoja pystyyn sisälle molemmin puolin. Siinä on kantokahva päällä. Ja tämäkin saa tosta vietyä nippuun. Varsinkin silloin, jos etsitään liikkuvaa kalaa, vaihdetaan paikkaa, niin on hyvä tuosta kantaa. Kalat voi puotella suoraan tuonne pöntön sisälle. Sitten siinä on ihan perus repuviilekkeet. Se voi heittää selkään ja ihan normaalisti kuule lähteä käppäilemään pitkin jäitä. Ja istumakorkeus tässä on sopiva. Varsinkin ahkiossa, kun tämä ahkio, no se nyt muutama sentin nostaa, mutta se menee nätisti tuohon ja tulee mukana siinä. Semmonen pilkkijakkara, se toinen Väinö tankki, mikä oli toisella videolla, se tulee vähän korkeammalle ja se vie aika ison tilan tästä. Tää on ehkä kätevämpi tässä. Pitää katsoa vähän, että kumman sitä nyt talven mittaan tulee otettua mukaan ja kumpaan sitä kulettelee. Mutta tässä on tosiaan Väinö Kalajärvi. Mä laitan linkit tuohon videolle, käy vilkaisemassa sieltä. Palataan ensi kerralla. Moi moi!